Nyt tutustutaan Oman Plus kotiautomaatiojärjestelmään. Järjestelmän avulla voidaan ohjata talon lämmitystä, ilmanvaihtoa, turvatekniikkaa sekä muita taloteknisiä ratkaisuja yhdestä ohjaimesta. Järjestelmän aivot eli keskusyksikkö asennetaan talon teknisiin tiloihin. Käyttöpaneelin näppäimistö ja murtovalvonnan aktivointia ilmaiseva valo tulevat ulko-oven lähettyville. Huonesäätimet asennetaan kuhunkin huoneeseen ja erilaiset hälyttimet ja varoittimet niille kuuluville paikoilleen. Käytännössä Oman Plus toimii seuraavasti. Esimerkiksi palovaroittimen hälyttäessä järjestelmä kytkee ilmastoinnin kokonaan pois päältä, kun taas häkävaroittimen lauetessa ilmastointi ohjataan täydelle teholle. Vesivahingon kannalta kriittisiin vesivuotopaikkoihin, kuten pesukoneen tai jakotukin alle sijoitettujen vesivuotoilmaisimien hälyttäessä, järjestelmä sulkee päävesijohdon. Kodin lämmönsäätö tapahtuu automaattisesti riippuen vuorokauden ajasta, vallitsevasta ulkolämpötilasta tai siitä ollaanko kotona vai onko talo tyhjillään. Järjestelmä voidaan myös ajastaa eri toiminnoille. Oman Plus tilanneohjaukset aktivoidaan kotoa lähtiessä avainperäohjaimella. 30 sekunnin viiveen jälkeen punainen valo jää palamaan. Kodin jäädessä tyhjilleen murtovalvonta aktivoituu, valitut valo- ja sähköpisteet menevät pois päältä, lämmitys- ja ilmastointiteho laskee sekä päävesiventtiili sulkeutuu. Mikäli asukkaalla on Oman Plus-järjestelmän etäohjaus käytössä, saa hän järjestelmän havaitsemat poikkeamat, kuten murto- ja palohälyttimien välittämät havainnot viestinä matkapuhelimeen. Lomien ajaksi kytketty pitkään poissa tila laskee lämmitystä ja ilmastointitehoa enemmän sekä aina valmiista kiukaasta kytketään virta pois. Palaamassa kotiin ohjauksella ilmanvaihto ja lämmitys kytkeytyvät päälle ennen asukkaan saapumista. Vastassa on tuuletettu ja lämmin asunto. Kotiin tultaessa avainperäohjaimella aktivoidaan kotona tila, jolloin talo aktivoituu asukkaan käytettäväksi normaalisti. Kaiken kaikkiaan Oman Plus niputtaa yhden päätelaitteen taakse yli 10 talon eri teknisen toiminnon hallinnan. Käyttöveden ja huonekohtaisen lämmönsäädön sekä ilmanvaihdon hallinnan lisäksi järjestelmän avulla voi tehdä kulutusmittaukset lämmityksen, sähkön ja veden käytöstä. Erilaiset ohjaustoimet hoituvat päätelaitteen avulla lämmön pudotuksen ohjauksesta autolämmityksen hallintaan. Järjestelmän hinta asettuu 2 000 ja 3 000 euron väliin riippuen asunnon koosta. Tarkempaa tietoa löydät osoitteesta oman.fi.